Morotuve. Noniin. Eli nyt on pakko tehdä video, koska siis niinkun oikeesti. Jatketaan ihan just. Eikä sille voi mitään, jos ei oo tullut video. Ja syyhän tähän on harvinainen. Tai siis itse asiassa hyvä syy. En oo vaan jaksanut pelata tätä peliä. Mä kuvittelen tän surkeen pelin. Mut mä en sit kuitenut koskaan. Mä en halunnut, koska mulla oli aika paljon juttuja Invissä. Mä aluksi annoin mun puoli Inviä Nubelle ja käytin crop tokenit tai itse asiassa trashasin, mutta no mulla oli niitä 11. Ja mä trashasin ja nyt on taas kummallisesti 2. Hupsi hui. Ja kun mä nyt rupeen kuvaa enemmän krovia ja ehkä ensi kerralla saattaa tulla tutoriaali jostain. Pistäkää kommentteihin, mistä te haluatte tutoriaalin. Ja ei mulla mitään muuta kuin... Ja sit muistakaa mä teen maan, jonne tulee donaukset. Tai siis sinne ei oo pakko tulla niitä donauksia. Et mä en pakota teitä donaa millään lailla. Tai siis tyhjyyteen. Tämä on maa, joka on nyt minun. Tai tämä oli koko ajan minun maa. Ani ja muutes vuotas. Giveaway. Kuka ennen kerkeä tulee ottaa näitä kamat tosta. Ja oottakaa. Tässä on pientä parkkoolia. No niin, sitten. No ei. Mä kerkeän ottamaan ne. Kato. No, mitäs mä tänne jättäisin? Mä en halua jättää tänne, mutta hei, mä jätän Robbinsonit tänne. Toivottavasti joku hyötyy niistä. Toivottavasti joku hyötyy tästä Tiny Red Skirtistäkin. Jollain lailla. Ja ootas. Tulkaa tänne maahan. Ja tehkää kautta rate 5. Eli tai siis mä teen tänään vielä tutoriaalin uudesta päivityksestä. Ja se on siinä asti sitten. Moikka moi!